Yeah.
saatte käyttää sitä. Siinä on kehitystä tapahtunut paljon. Joka tapauksessa soitetaan numeron 112. Ja
ja kun Lauria lähtee yhdessä ammattilaisen kanssa sammuttamaan sitä palaa. Ja ei näin pärjätty olosteesti saa sen alkeen palaan, vaikka se nyt on ne, että päästään siinä kehittymäänkin, niin joka tapauksessa sammumaan. Toisaalta näkyy myös havainnollistamaan sitä, että kuinka kätevä sammu tai kuinka kätevä väline on, niin kätsä sammut, jos omassa kodissa on. Nopea, tehokas tapa sammuttaa. Nyt jos on saatu sammumaan se arvelut palo, niin käännetään lievestä nappua tuolle, eli sääntölaitetta virta pois, lähtee sääntymään se levy, ja samalla muistetaan se, että laitetaan viestituulettimen rommelin kiinni, eli sielläkin virta pois nuolalle, se imu ei enää jatkaisi sen normin puhdistoon. Ja muista, että soitetaan numeroon 112, siinä vaiheessa kalastuslaista tulee paikalle, ja tarkistaa se kelauksessa sinne normiin vaihdettu valo. Esitellä teille automaattisen vesisammutuslaitteiston toimintaa. Se nestes ja ampullisesti laajenee lämmön vaikutuksesta. Se lasi hajoaa ja silloin tuuttimista alkaa ruskuta vettä. Kuten näette, savu alkaa muodostumaan tilassa. Ja ihan just palovaroittimen pitää ruveta hälyttämään. Mitä? Niin. Pikkasen tällä kertaa se vähän myöhään saa alkoi hälyttää. Eli se palovarattin olisi tosiaan hälyttänyt siellä kyllä, mutta me tästä kytkimestä sammutin sen tällä kertaa. Eli kuten näitte, niin laitteisto oli melko tehokas sammuttamaan tällaisen alkukalon, kun siinä suuttimen kohdalla se lämpötila kasvaa riittävästi. Valitettavasti on pääkaupunkiseudun kirjastoissa kyllä laitettu kaikille. Tämä seuraava kappale on nimikkokappale 1 poliisi 112. Kuten on paikalla pelastuslaitosta, sairaanhoitajatkin varmaan löytyy kaikki samasta numerosta 112. Ei tarvitse ollenkaan pelätä soittaa asiakkaan telefonista. Kutsu poliisi 112 meidän poikkeuksien käsialaa ja tämä kutsitsee meidän kutsuteoriin. Tuun Martin tästä katsomaan. Ja tulkaa mukaan varmaan siihen nostamaan tähän. Nostaa puolella tätä. Sitten osaatte, että tiedätte, mikä se on. Ja muuten se varmasti. Jos nyt päällekkäin nähdään, että
esimerkiksi jalkaan virheasennossa ja mitä autettava valittaa, niin sen perusteella voidaan tehdä jotakin johtopäätöksiä. Mutta sitten vasta lopullisesti vammojen vakavuudet paljastuu sairaalassa röntgenynä muiden tutkimusten jäljellä. Vaarallisia on tietenkin myös kyljelleen tulot rintakehälle laskeutumiset ynnä muut, koska silloin voi olla, että ihmisen hengittäminen rupeaa olemaan vaikeaa ja sitä kautta sitten voidaan sanoa, että pahimmillaan autettava on monivamma potilas, jossa on sitten mahdollisesti kallovammaa ja erinäköisiä muita vakavia vammoja. Mutta korkealta tiputtaessa aina ihminen yleensä loukkaantuu vakavassa. Aletaan tuohon paljasta potilaan tukea. Nyt tässä tilanteessa meillä on tämä kuilun suuaukko melko suuri ja sen takia me ei pystytä käyttämään tällaista kolmijalkaa, mitä me muuten tässä nostossa olisi käytetty. Eli tämä auttaa siinä nostovaiheessa, me saadaan nosto suoraan sieltä kuilun pohjalta ylöspäin ja se olisi vähän helpompi sitten tuolla yläpäässä saada potilas turvaa. Mutta nyt tässä tilanteessa kolmijalan käyttäminen ei ole. Nosto aiheuttaa myös haasteita siinä, että ollaan kuilulla tuossa ei ole seiniä ollenkaan, vaan se on tällainen vapaa tilanne, me joudutaan pikkasen kurottelemaan tuolla yläpäässä, että me saadaan potilas sinne turvallisesti pomppinen tasolle. Pelastaja ylhäällä ja ensihoitaja ollaan kiinnittäytyneet tuolla hinnanmerkeillä laitteisiin, eli heillä ei putoamisvaara ole olemaan, että tuossa kohta pikkasen kurottelemaan joudutaan. Oikeissa tilanteissa kiinnitäisen lisäksi mietittäisiin vielä sen nostoa valkon käytettä, mutta sekä ei näissä kuilussa, näin ahtaassa kuilussa ei todennäköisesti eikä onnistuisi käyttöä. Tilanteita, missä meidän voisi tulla eteen tämän tyyppisen onnettomuuksen, että tulee teollisuuslaitoksen mieleen jossain rahtilaivassa saattaisi tulla putoamisia, missä joutuisiin arvoa käyttämään. Sitten viipeytysharrastajia voi jäädä taajelteen. Sitten pelastajilla voi tulla tilanne eteen, voi olla savustelutehtävässä kerroksissa teollisuuslaitoksessa, että he joutuvat itsensä pelastamaan näillä köysynä alas sieltä. Ja sen takia aina kun pelastaja ei yli kaksikerroksisen tavalla savustelemaan, niin näillä on tuo köysipussi mukana. Monen nyt on ihan välipyöreä, se on kaksi kappaletta liikkuvia välipyöreä, niin sen huomaa, että yksi pelastaja pystyy kevyesti meidän potilaan ylös vetämään. Että aina mahdollisuus on toinen, että saadaan tässä autossa ja sitä turvallisesti maapinnan. Potilas on yksityiskyvykyinen ja ajatussa tässä tilanteessa, että sitten taas joutuisi miettimään toisella lailla, jos hän olisi ollut tajuttomana, niin sitten meillä on tällaisia pelastuslaareja käytössä ja siellä nosto pitäisi suorittaa niiden alueella. Ja sitten pitää sitten varautua tilanteisiin, että aina näyttää, että ensihoitaja pelastaja on mahdollinen hyvin sen potilaan luokse, kuuluu menemään kanssa. Voi olla sen yksi henkilö, joka varmasti auttamassa pelastettua alijäämän kokemisen hänelle tekemään. Nyt uudelleen otetaan aikaisin kiinni vielä nämä tällaiset invalidit ja niitä saadaan sitten nostettua aina kohta sinne maanpinnan tasolle. Täällä potilaalla olevassa köydessä on tämmöinen laskeutumislaite, jota käytetään nyt vähän toisinpäin laskeutumisessa, sillä tullaan alas. Yksi on sieltä jarruna estämässä sen, että voi olla missään tilanteessa päästä köysivalaamaan alaspäin. Eli jäädä suuntaan, kun on arvoisa, että tämä köys pystyy liikkumaan, on nyt ylöspäin ja nostamaan. Sitten viimeinen ilokia, sen jälkeen meillä on potilasturvallisesti maanpinnalla. Hyvä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Thank you.
Kotimaista valmistettua. Sä sitten niinku ei tarvii pitkälle matkaa. Ampuja edelleen tähtää vaan keskelle maalia. Tää niinku laskentaa. Tämä on tuolla tämmöinen replika-ase sellaista jostakin konepistoolin MP5:stä. Että se on vaan niin kuin, niin on mukavampi tässä katsella. Kyllä, mutta hän on...